Kuolemantuomion vastustajat ovat aloittamassa Houstonissa mielenosoitustaan tuota pikaa toimeenpantavan teloituksen merkiksi. Kuolemaan tuomittuja on teloitettu Teksasissa kuluvana vuonna jo 16, tavan mukaan myrkkyruiskeella. Teksasin teloitusvauhti on Yhdysvalloissa kovinta. Vuodessa Teksas teloittaa karkeasti ottaen enemmän kuin muut kuolemanrangaistuksen sallivat osavaltiot yhteensä. We don't torch the house of an arsonist. We don't rape a rapist, but we do murder a murderer. It's a form of revenge on the part of the state. Teksasin kuolemaan tuomitut on sijoitettu vankilaan Livingstoniin. Sympatiaa ei kyläläisiltä juuri heru. I think it should be enforced more strongly, and the sentence should be carried out more quicker than 20 years sitting on death row. Vaikka täkäläisten asenteesta ei uskoisi, suhtautuminen kuolemantuomioon on Yhdysvalloissa muuttumassa. Kuolemaan tuomitaan vähiten ihmisiä yli 30 vuoteen. Noin 400 kuolemaan tuomitun päivät ovat tuolla pitkiä. Ulos pääsee vain muutaman kerran viikossa tunniksi. Pääsemme tapaamaan vankilassa jo 13 vuotta kuolemaan tuomittuna istuvaa Tony Medinaa. Hello Tony. Hello. Nice to meet you. Thank you. Hän sai tuomion 2 lapsen kuolemaan johtaneesta ammuskelusta, veriteosta, johon hän vakuuttaa olevansa syytön. The only evidence that was used to link me to the crime was statements from people who were involved with the crime and were involved with helping him put the blame on me. Medina väittää tulleensa tuomituksi jengitaustansa ja aiempien rötöstensä vuoksi. Varattomana hänen oli tyytyminen yleiseen oikeusavustajan, jonka lepsu työpanos vauhditti Medinan saamaa kafkamaista oikeudenkäyntiprosessia. He did almost no work, no preparation, and almost no investigation on none of the trials. He did not care. Osa viranomaisista on havahtunut oikeusjärjestelmän puutteisiin. Dallasissa syyttäjä perusti Yhdysvalloissa mainetta niittäneen erikoisyksikön, joka perkaa läpi epäselviä tuomioita DNA-testien avulla syyttömien vapauttamiseksi. If you look at the fact that we've exonerated 11 people in 2.5 years, shows us that we've probably executed someone for a crime they didn't commit in this country. Medinalle toivoa on tuonut asenneilmaston vähittäisen muuttumisen lisäksi myös uusi, aiempaa pätevämpi asianajaja, joka ajaa Medinalle uutta oikeudenkäyntiä. If the judges follow the law that they've set, I should get a new trial. There is no doubt. Every attorney, every law student that has ever read my case has said, you should not be here.